Mä menen Itä-auton tyydiä iiman näitä. Mä oon mennä Itä-auton tyyditä ja mennä totiin, omaa tottiin ja oikeaa tottiin ja oikeasti. Mä en tyttää, tää pitää aina olla poiteitten vantiva teittoa. Että ne muuta ymmärrä tätä näin toimii hemmetin totiaitio ihminen. Mä otan tätä Itä-auton hemmetin povitiaitototta. Tää on pamalainen povitiaitotte, mitä tätä teitto luotaa. Mitä on pamalainen povitiaito, mitä poviti vantiva, mitä näitä povitei vantivoja teittoon luottaa. Tää on pamalainen poviti vantiva, hemmetti. Mä en tytää yhtään teitosta, ei oo patimman mau. Teitottaa meidän painut tätä hevosuuteen, aio fitti, tao. Ja oikeasti. Mä en tyttää näitä teitoita yhtään. Tää on pamalainen poviteiden vantiva teitto. Tää on pamalainen poviteiden